Kaikki ihmiset, minä se täällä taas 408. Kutsu mua vaan semmoseksi, en mä jaksa nimeni selittää. Olen matkalla kotiin rullaluistimilla. Ja minulla on yksi pikku vika kurkulla, että halusin vaan sanoa, en mä mitään muuta. No, mulla on myös vähän kipeä vatsa. Mulle on ollut vähän vaikeuksia videon tekemisessä, koska nyt mulla on pelkkä kännykkä. Mut jos mä saisin joskus vielä jonkun screen recorderin mun tietokoneeseen, vois tehdä vähän pelejä, niin vois niinku vähän tuommoista lolia ja AVA tai Alliance of Valiant Arms. Ja niin, on kesäloma vieläkin. Ja sitten on myös koulu, jos vielä joku katsoo tätä kouluaikana. Ei nyt täällä ole mitään muuta sanomista, et kurkku kipeä, vatsa poissa. Tai siis ei poissa, mut ei oo mitään tekemistä, on vaikea tehdä videoita, kun ei oo screen recorderi. Ihan sama, moi!